Mä jo näen, kun tää kartta lentää tuolla pitkin maisemaa. Löysällä tahdilla 6-7 tuntia. Tonne tuon järven ihan eteläisimpään tärkeästä. Ei tullu missään. Äsken oli siis ukkokoli, nyt on paha koli. Kaveri oli oikeassa, on kyllä vielä huikeampi. Sibelius amorphis ja ensiferum yhdistettynä. Pikkasen kallen kallellaan ja... Soppa onkin valmis, vähän Pikkasen mustaa pippuria sekkaan. Rakkoja varpaisiin varmaan tästä reissusta on odotettavissa. Mä oon yhden kerran aikaisemmin mennyt tämän reitin ja muistan vaan, että tää oli yllättävän vaativa. Korkeuseroja aika paljon ja kuitenkin 20 kilsaa niin on ihan kohtalainen päivävauhti tällaisessa maastossa. Toivottavasti puuskuttaa ja kunnolla lopussa. Siihen tässä pyritään. Ainakin mulla henkilökohtaisesti vaeltamisen yksi tärkeimpiä aspekteja on nimenomaan tämä fyysisyys ja se rasitus. Niin se pitää tuntua siltä, että on ollut vaeltamassa, että menee kotiin, niin se on niin maailman mahtavin juttu sitten. Siis meidän vaelluskiltahan sai siis alkunsa vuonna 2000. Voin nyt sanoa näin. No vois sanoa jo. Ollaanko me karhunkierrossa käyty? Oon kertaalleen. Tuolla Lemmenjoella. UKK-puisto. Kiilo päälle. Niin. Sitten oltiin siellä ylläs levimaisemissa pari kertaa. Jou! Meidän bändi, eli Sanata Arctica, tai sen esimuoto perustettiin 96 alkuvuodesta. Nightwish on ihan hieman nuorempi bändi. Sai idean tähän bändiin elokuussa 1996. Parhaimpaan aikaan tehtiin levyn jälkeen semmoinen vähän vajaa 200 keikkaa. Ja tarkoitus on sitten tulevan levyn tiimolta tehdä ehkä noin 100 keikkaa. Keikkoja on. Hankala oikeastaan sanoa paljonko nyt on per vuosi. Että per levy niin on vaihdellut semmoisen, kun 130 ja 180 välillä. Jossain vaiheessa me laskee, että oliko niitä 36-37 maata missä oli. Meillä tuli 40 mun mielestä täyteen joskus. Tuntuis varmaan maalikosta ajattelee, että semmoista lentokoneella pääsee lentämään ja nopeasti pääsee periaatteessa paikasta toiseen, että ne olisi kevyempiä, mutta ne on nimenomaan niitä rankimpia reissuja. Niitä on Etelä-Amerikassa, siellä ei uskalla bussilla kulkea yhtään mihinkään, niin lennetään sitten. Ja... Kiertuebussihan on aivan mahtava laitos. Kuka sen on keksinytkin, niin suuri kiitos ja hatunnosto hänelle. Se on aivan mieletön. Siinä on just sitä kiertueen romantiikkaa parhaimmillaan. Niin. Itse tikkaan nimenomaan bussirunteesta. No se tavallaan, vaikka se on päällisin puoli ja sisällöltään sama se show, niin se kuitenkin pieniä nyansseja tulee joka keikalle. Siinä on se yleisö nimenomaan. Se on niin uskomattoman hieno hetki, kun näkee, että aidosti pystyy live-tilanteessa koskettamaan jotain ihmistä. Keikkamatkoilla kaipaa ennen kaikkea rauhaa, yksityisyyttä. Kaikkea sitä, mitä ei ole. Kaikkea sitä, mitä ei ole. Niin. Joo, siis tällaista. Oliko nuo tullut? 10. Kymppis, paha alle. Puoliväliä. Muurahaisia. Taas nämä meitä nöyryyttävät muurahaiset. Tulee näitä katsottuna nöyrä olo, kun ne on jotenkin niin hienon kehittynyt ja älykäs yhteiskunta, älykäs laji omassa kokonaisuudessaan. Mutta sitten jos muurahaiselle yrität selittää, miten televisio toimii, niin se on mahdotonta. Ja se, mikä siinä ajatuksessa tekee nöyräksi, on se, että tuolla jossain on mahdollisesti joku olento, joka katsoo meitä ja ajattelee, että turhaan näille on mitään maailmankaikkeutta tai jumaluutta yrittää selittää. Ne ei vaan tajuu. Niin 200 vuotta eteenpäin niin tosu mietelmä ja vertaus löytyy jostakin hienosta tietosanakirjasta. Holopasen pojan muurahaisteoria. Näin tehdään historiaa. Mä kannoin ton. Taas ton nousun jälkeen niin limainen, hikinen ja paskainen olo, ettei mitään järkeä, mutta
Tämä on yksi tämän homman parhaita puolia. Niin, se kipu poistuu, niin jäljelle jää vaan se euforinen olotila. Ja suunnaton häpeä omasta kunnosta. Vaeltamisella syöminen ja juominenhan ei saa missään nimessä olla välttämätön paha. Ei, se on lähinnäkin välttämättä hyvä. Välttämätön hyvä. Voiko ruoka missään maistua paremmalta kuin metsässä? Ei. Meillä on nuudelia, makkaraa, Herran tähden ravintola. halloumia. Halloumi täytyy sanoa, että se on kyllä nyt ihan ensimmäistä kertaa vaelluskuviossa mukana tuo juusto. Tää oli ihan viime kesän löytö, ainakin minulla. Joo, niin se taisi olla koko maailmalle tuntuu. Ai niin, sit meillä on villisika jossain. Kun tää meidän niin sanottu kilta syntyy, me ollaan viety tällaista eräelämän evankeliumia eteenpäin parhaamme mukaan. Tosiaan ensin tuli Rautiosen Timo mukaan ja sitten Martikasen Jarkko, ja siellä on ollut kaiken näköisiä vierailevia suuruuksia sitten näillä reissuilla mukana, mutta jokaisen pitäisi antaa tällaiselle elämälle, tällaiselle harrastukselle mahdollisuus. Ympäri maailman ihmiset tietää tästä, että me käydään vaeltamassa. Ja... Joo, kyllä. Fanit tulee usein höpöttelemään. Ja Niin. Mä en ole koskaan käsittänyt sitä, kun ihmiset sanoo, että todistin yhden kerran ihmeen elämässä. Kyllä tämä on niin joka päivästä ja joka hetkistä kaikki täällä. Ja varsinkin tällaisessa tilanteessa sen huomaa. Tästä onkin onnistunut hommaamaan itsensä semmoiseen hoppuun. Se on varmaan eräskin biisin sanotuspätkä tullut kirjoitettua vaellusreissuilla. Me toivon, että vaikka se aika tuhtia tavaraa onkin se meidän musa, niin sieltä kuuluisi semmoinen orgaanisuus ja luonnonläheisyys. Varmaan menee 9 ennen kuin ollaan perillä. Näköjään joku on selvästi painanut tuohon lonkkaan. Meidän määränpäämmehän on tuolla jossain. Sinne vielä matka. Metsän poika tahdon olla, sankarjylhän kuusiston, Tapiolan vainioilla, karhun kanssa. Painitaan, ei millään pahalla meidän esitystä kohtaan, mutta tämä toimii jotenkin paremmin hiljaisuudessa. Ei sitä tarvitse turhia höpötellä. Joskus saattaa mennä 10 kilometriä, ettei puhuta mitään. Mutta joskus tulee höpötettyä syvällisempiä, joskus vähän arkisempia. Pari kertaa ollaan pelattu bändin nimipeliä. Siinä saa hyvin mentyä 5-6 tuntia. Niin tekee. Rekkareiden laskeminen ei ole oikein se juttu tänä metsässä. No kyllähän se fakta on, että ihminen vierottuu luonnosta jatkuvasti enemmän ja enemmän. Ja tarpeeksi paljon, kun katsotaan tätä maailmanmenoa, mitä se nykyään on, niin jossain vaiheessa se kääntymys tulee. Jengi muuttaa takaisin maalle ja alkaa vaalia perinteisiä arvoja. Niin vakaasti uskon tähän kyllä. Joo. Mitä vanhemmaksi tulee, niin entistä kipeämmin tänne kaipaa. Se antaa mulle ennen kaikkea mahdollisuuden löytää itteeni ja löytää vastauksia. Se on lukemattomat kerrat esimerkiksi laukassut mun tämmöisen writer's blogin, mikä tuossa luovuudessa on ollut. Mahdollisuuden pysähtyä oikeastaan. Eikä tietyllä tapaa, että tämä muuten koko ajan vaatimuksia, jos revitään joka suuntaan tuolla. Pitäisi olla biisejä tekemässä tai sitten jotakin haastatteluita tai jotain muuta. Vaikka tässä nyt kävelee ja liikutaan, niin se on silti semmoista tavallaan pysähtymistä. Monta kertaa miettinyt, että olisiko meistä siihen, että jättäisi kaikkea muuttaisi tälle asuntoon. Siis mä pienellä lapsella. Fiilis on aika märkä tällä hetkellä. Kaikkensa antanut tietyllä tapaa. Että tämä oli äkkiseltään tällainen niin normaalisti, jos me lähdetään vaellukselle, niin ensimmäinen päivä on semmoinen kevyempi, 5 tai 10 kilometriä ja tämä oli kuitenkin 20. Niin... Aika vaativa maasto kyllä. Niin, joo, ja tosiaan se HC-lasku ja sitten saman tien heti ihan laskuperi velen kanssa saman tien sen heti perään, niin se on aika rankka. Ihan huikea hieno fiilis. Aivan mahtavaa. Just tämän takia Nyt vaelluksesta rakastaa. Tää on ihan mahtavaa. Tää on taivas.